Tänään kuvataan Clash Royalea. Avataan vähän testejä. Tuosta noin ja sit noin. Mennäänpä söökiin. Toivottavasti tulee helppo vastus. No, tää pitäisi olla aika helppo. Otetaan tonne tollanen. Sitten tollanen. Laittaa tonne. Tuho toi. Tuhotaan äkki toi goblin juttu. Giantti pitäisi tuhoa. Otetaan skeleton armuteen tonne ja sitten ei. Toivottavasti voitetaan tää. Mä en ainakaan halua tätä vitäisi. No niin, jes. Tonne toi Mini-Pekka. Ei. Miksi mulla käy aina näin? Mauton tuhot. Ei jumalauta. Joo, rip. Ripperiinus. No, otetaan Giantti tonne, kyllä toi tuhota. Noin. Mä en tosiaankaan halua hävittää tätä. No, laitetaan vielä skeleton armu tonne ja... Ei. Tää on niin mun tuuri. No, valkkyriä toin tuhoamaan. Ei tuokaan. No, Pekka. Mä tuhos sen, mutta ei nyt kaikki tuhonnut. Ei jumalauta. Dragon vs Dragon. Skeleton armi. Tuonne noin. Ei tuhoamaan. Vitsi. No, Mini-Pekka tonne ja toi tuhoaa prinssi. Sitten Giantti tonne. Miksi me tuon? No, rip. Ei. Itse. Ärsyttää. No. Moka. No, mennään vielä toinen matsi. Toivottavasti tää voitetaan. Koska mä en halua häviä. No niin. No, tästä tulee varmaan vähän vaikeampi. Toi tonne. Noi toho. Toi tonne. Yes. Tuhotaan skelet. Ei, meni väärään paikkaan. Ei tuonut kaikki. Laitetaan tonne noin skeletonit. Ei, miksi kaikki käyttää just toita? Äkkiä prinssi tuota, että se tuo kaikki mun omiin. Noin, hyvä. Baby Dragonit tonne.
Hyvät tonne, joo. Toivottavasti toi ehtii tuhota ton. Niin toi toinen tyyppi laittaa joukkoon. Joo, jes. Hyvä. Sitten tonne kaientti tonne noin. Älkää sit ihmetelkö, mä oon vähän kipeä. Ei anneta haitata sen. Laitetaan tonne. Sitten vois laittaa tuon ihme raketin. Tuon tuhomaan tonne. Ei, no ehti se tuhottu. No, ei mitään. No, laitetaan tää Pekko tonne ja sitten laitetaan Baby Dragonia. Joo, tää on ihan varma voitto. Noin, hyvä peli. Jes, Golden Chesti. Mut joo, kiitos kun katsoitte. Muistakaa tykätä ja kommentoida seuraavan videon. Moi!